Tervetuloa uuden pelisarjan pariin. Elikkä homman nimi on nyt Alan Wake. Ja tässä vaiheessa haluaisin kaikkia nyt muistuttaa siitä, että minä en matki Eetua. Tai periaatteessa joo, mutta mä nyt selitän tän homman, miten tää meni. Well, I tykittää nuuskaa huoleen. Elikkä silloin kun Eetu aloitti Alan Wakein, sehän oli tarjouksessa. Okei, minä olen persaokinen, aina. Mulla ei ole ikinä rahaa mihinkä. Ja mä sit sain lahjoituksena Alan Wakein, että siis, no, katsoja halusi, että minä aloitan tämän pelaamisen. Ja mä katoin Eetun Alan Wakeista ekasta osasta 1,5–2,5 minuuttia. Sit mä lopetin sen kattomisen. Mä totesin, että mä en halua spoilata itselleni liikaa tästä mitään. Pistetään toverta lisää. Ei, pistetään vielä. No. Noin. Niin, en halua spoilata itselleni liikaa, joten katoin vaan siitä ensimmäisestä osasta. Ja, miksi tossa lukee continue? No. Mä kuvasin ensimmäisen osan jo, mutta koska Fraps on niin vitun perseestä, niin se ei suostunut kuvaan sitä jostain syystä. Vaikka mä tarkistin sen kesken pelin, että se kuvaa, okei. Mä lopetin kuvaamisen, menin kattoon, että mitä se nauhoitti sen, sitä ei ollut missään. Se katosi. Mä totesin sitten, että vitut, poistin Frapsin ja asensin Bandicamin. Mutta nyt aloitetaan alusta normaalilla. Ja miksi tässä on tämä facecam mukana? Minä hiljaa. Miksi on facecam mukana? Tää on kauhupeli. Niin sen takia. En halua nyt. No niin. On menu option screen. Ei se varmaan HUD. Mikä on HUD? En minä tiedä, mikä on HUD. Okei. Okay. Resolution V-Sync. Joo. Kuinka mä saan... vaihdettua kuvakulmaa? Joo, no, tabulaattorista. No, voi vittu, 2 kuvakulmaa. Oh god. Sorry. Joo, mutta aloitetaan alusta tämä perkele. I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there. Tähän asti mä katoin Eetun video. Tähän kohtaan mä pätkäsin. Kat. You don't even recognize me, do you, Ryder? No, I don't. You think you're God? You think you can just make up stuff? Play with people's lives and kill them when you think you're ensimmäinen osa lopetetaan siihen, kun mä pääsen tonne lighthouselle. Tehään niin. You missed your deadline. You can do the enemy attacks. Ai saatana. Bring it on, bitch. You can't stop me. I realized that the hitchhiker was a character from the story I've been working on. Nää, siis tää kuvakulma on... Tää kuvakulma on ihan perseestä. Sen verran mä vaan saan. Anteeksi, jos kuuluu kauhean meteli, mä korjaan sen ensi pelivideon sitten.
Niin, mä en tiedä tästä oikeastaan mitään sen enempää kuin sen, mitä mä oon Eetu-videoon katsonut. Sen 1.5 minuuttia apoin. Silta! Get in the lighthouse. I was trapped. There was no way out. Nyt tiedetään se, että nämä valotulpat tuottaa energiaa. I have something important to tell you. It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand? No. No. Follow my light. Ja jos ihmettelytte, miksi mä tuijotan aina välillä tonne päin, mulla on kakkosnäytössä, mä näen paljon, kun sä oot nauhoittanut ja tollasen. I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing. The hitchhiker has been taken over by the dark presence. You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light. Anna se. Turn your flashlight toward him and burn the darkness away. You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He's still your enemy. Here, take the gun. Now you'll die. Nope. Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now. Okay, elikkä se kertoo. A terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on Earth. Se oikein kertoo mulle vielä, että tää on unta. Selvä. You made me this way, and now I'm gonna kill you. Mistä se tulee? Mistä se tulee? Okei. Okay. Mitä vittua niitä on kohta iso ahtana? Se on ottanut se jo valmiiksi. Okei, vaikka mä aloitin alusta. Hyvä elämää.
3! Joo joo! Ei mitään paniikkia. Ei yhtään mitään paniikkia. Jop, nope. No sattuko pähästä? Kyllä se voi vähän kirpasta, kun putoo kallioon. Oh god, meillä se tippuu sinne. I can keep this up. Okay. Moving on! Fuck! Ai saatana! Ai saatana, sekin on! Go! Oh god! Juokse, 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 juokse! Äkkiä se tulee! Tulee saatana! Juokse! Anteeksi, kun olisi kypä päällä, se oli minun kype, ei teidän. Unohdin tämän. Mene, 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 mene! Se on siinä. Ensimmäinen osa Alan Wakea on siinä. Kertokaa ihmeessä, haluatteko, että jatketaan? Vai katsotteko mieluummin Eetun pelailua kuin minun pelailua? Niin. Shh, baby. Just another nightmare. Everything's fine. You dozed off. Right. Anything more than dozed off would be news for... Näin. Semmoinen oli ensimmäinen osa Alan Wakea. Kertokaa kommenteissa, haluatteko, että jatketaan. Ja niin poispäin. Minä kiitän tässä vaiheessa. Minä olen Palikkatunderi ja me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro.